Tervetuloa Tuomaksen Musanurkan joulukalenteriin. Joka päivälle on minuutin uusi video uudesta soittimesta. Tämä on suu. Ja nyt mä kerron teille tarinan joulupukista. Olipa kerran joulupukki ja se halusi kovasti oppia beatboxaamaan. Se ei vaan oikein keksy, että miten se tapahtuu se suulla erilaisten äänien tekeminen. Eräänä päivänä yksi tonttu kuitenkin luki joulupukille lahjalista ja siellä oli sitten yhtenä lahjatoimennan bootsit. Ja siitä se joulupukki tajusi, että hei, toihan kuulostaa ihan beatboxaukselta. Ja se joulupukki alkoi toistelemaan sitä bootsit-sanaa. Bootsit, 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 bootsit. Ja se huomasi, että se P siinä kuulostaa oikeastaan aika kivalta, vähän niin kuin pasarirummuissa. Ja joulupukki oli aika kokenut rumpujen soittoja, joten hän huomasi myöskin, että se tsih kuulosti vähän niin kuin olisi haitsua lyönyt. Ja joulupukilla tietysti joululla on aika kiire, että se ei ehtinyt kauhean pitkään beatboxata, vaan jatkoi sitten työntekoa. Ja koska bootsia on hyvin erilaisia, niin joulupukki kysyi sitä tontulta, että minkälaiset bootsit siellä lahjalistalla oikein on. Ja tonttu sitten luki sitä lahjalistasta, että mitä sehän luki. Siinä luki kutsin. Eli kutsin bootsit. Ja siitähän joulupukki innostui ja alkoi heti hokemaan bootsit, kutsin, bootsit, kutsin, bootsit, kutsin. Ja lopulta se alkoi kuulostaa ihan rumpukompilta. Viimeiseksi joulupukki vielä keksi, että otetaan sitten ne vokaalit pois, jolloin siihen oikeastaan jää pelkästään ne rumpujen soundit. Ja näin se joulupukki opi beatboxaamaan ja opetti muuten Petteri Punakuonollekin sama homma. Tuomaksen Musanurkka.